No niin, animaation tekeminen Fotarissa. Nämä frameit pitää tehdä omille leireilleen. Eli jokainen frame omalle layerille. Ne voi olla tuossa alkuun tolle, että ne näkyy eri tavoin. Se kaikki tolleen päällekkäin. Sitten tarvitaan tämmönen palikka kuin timeline. Ja yleensä me ehkä halutaan tehdä usein niin kuin frame animation. Ja se näyttää nämä frameit aina. Tämä frame on se, mitä sillä hetkellä näkyy. Eli ykkösframe olisi niin, että laitan muut näkyvistä, paitsi ykkösleijeri. Sitten uusi leijeri. Laitan kakkosleijerin näkyviin. Uusi frame, kolmosleijeri, uusi leijeri, nelosleijeri ja sitten vielä vitosleijeri. Noin. Elikkä nyt se näyttäisi tuolta. Ja laitan heti pikkasen lisää aikaa, 0,2. Noin. Ja sitten mikä on näissä mahdollista, mikä on ihan kiva, niin nämä voi tälleen twiinata toisiinsa, eli tehdä läpinäkyviksi toisiinsa nähden. Ja se onnistuu niin, että valitsee sen edellisen leijerin, vaikka nelosen, ja tuossa on tuollainen twiinausnappula. Ja sitten kuinka monta freimiä siihen väliin laitetaan, näitä välifreimejä, vaikkapa 5 kappaletta. Noin. Ja siihen tuli 5 tuohon väliin. Eli se feidaa noin tolleen yhtä. No, se oli 4 ja 5 välissä. Sitten 3 ja 4 väliin teen sama jutu. 2 ja 3. Ja 1 ja 2. Jos tässä menee sekaisin, niin sitten pitää siirtää nämä kaikki leijerit uuteen tiedostoon. Ja tehdä tää alusta. Noin. Ja tätä ei saa suoraan GIFiksi eksportattua. Täällä pitää tehdä joksikin muuksi. Eikä tulisiko se MP3 neloseksi alkuun. Voidaan sitä sitten katsella. Mutta näin tää toimii.